Tervetuloa kanavalle pitkästä aikaa. Ja mulla on langan toisessa päässä niin sanotusti niin Petteri Kallonen Perniöstä, tuosta ehkä 15 kilometrin, 18 kilometrin päästä. Tämä juttu, mikä nyt tulee, niin tämä on yllätyksellinen Petterille. Ehkä se on mullekin, tämä on vähän extempore. Mä tuossa aamukahvipöydässä vähän pohdin erilaisia asioita. Mutta katsotaanpa, mitä me saadaan aikaan. Tervetuloa, Petteri. Are you listening? Damn. Kiitos, kiitos. Joo, mulle ei ole kyllä niin kuin, mulle ei ole mitään käsitystä, mitä sä oot aamukahvipöydässä miettinyt tai ajatellut, mutta et, no kerro, mitä on päällimmäisenä ollut. Okei, okay, aloitetaanpa sillä, että sä olet aloittanut tämmöiset teatteritaiteen opinnot, jonkin asteiset opinnot jo Salossako vai? Kyllä, joo, siinä Salossa joo. Ja, niin, ja sä oot osallistunut Salattujen elämiin yhdellä puheenroolilla. Sen monet tietää varmaan, ja sitten sulle tulee ulos yhdestä toisesta sarjasta, niin vähän useampia juttuja, niin tämä niin kuin pohjustuksena, jota me ei ehkä välttämättä saada sanoa, että mikä se sarja on, mutta no niin ei, ne ketkä tietää, niin ne tietää, mutta kai sitä näin, sit, joo. Joo. Mutta se mitäs nämä nyt sitten niinku liittyy mihinkään? Mitenkä ne miten tämä liittyy sun aamukahviin? Ne liittyy mun aamukahviin sillä tavalla, että mulla tuli mieleen, että hei, Jaakko Saariluoma on Perniöstä. Näin mä olen ainakin käsittänyt, tai ainakin onko? Hänen sukulaisensa on asunut Perniössä, eli oliko se entinen kunnanjohtaja Saariluoma, niin mä luulen, että hän on sukua Jaakolle. Meinaatko, mutta, että Jaakko Saariluoma joo, on Perniö? Voi olla, että olen väärässä, mutta semmoinen vahva käsitys mulla on. Mutta Helsingistä hän on syntynyt Wikipedian mukaan. Ahaa, okei, joo. Koska kyllä mä luulen, että jos Jaakko hänellä Saariluoma on Perniöstä, mä luulen, että sukulaisia ainakin on, mutta tämä mun juttu on siinä, että mulla tuli mieleen, oli nyt syntynyt missä vaan ja onko sukulaisia ollut Perniössä oikeasti, mulla on semmoinen pieni kutina, että tämmöinen uusi Jaakko Saariluoma on tässä seuraavan 10 vuoden aikana tulossa Perniöstä ja hänen nimensä on Petteri Kallonen. Aika kovia puheita, Eska. Niin kuin mä sanoin, mulla ei ollut mitään hajua, kun sä sanoit, että puhutaan Jaakko Saariluomasta. Mä ajattelin, että okei, että voidaan me puhua hänestä. Mutta siis niin kuin, olen otettu näistä kehuista ja odotuksista kyllä, mutta mä haluan kuulla perusteluita tähän asiaan. Joo, miksi näin, niin mä yhdistän Jaakko Saariluoman Perniön, vaikka ei olisikaan syntynyt siellä, musta tuntuu, että hänellä on sukulaisia, mutta tässä on nyt tapahtunut vuoden sisään niin paljon asioita. Me aloitettiin tuossa 1,5 vuotta sitten näiden podcastien tekeminen, sä 2 vuotta sitten jo ylikin. Ja mä oon seurannut sun kehitystä niin sanotusti, eli sitä, miten sä oot edennyt tässä toimittajan uralla. Mun mielestä sä olet urheilutoimittaja myöskin, vaikka et olekaan kenenkään palkkalistoilla urheilumielessä. Ja sitten mulla tuli semmoinen yhdistelmä, että kun sä olet näytellyt ja haluat näytellä, ja se johtaa pikkuhiljaa siihen, sä oot vielä aikamoisen nuori, niin se johtaa siihen, että sä oot jossain vaiheessa telkkarissa. Onko se 5 vuoden kuluttua vai 10 vuotta? Tarkoitan telkkarissa sille, että sä oot jossain ohjelmassa oikeasti. Tähän se johtaa. Tämä on mun visio siitä, mitä sä olet tai mitä sä ehkä haluaisit olla. Siis toi on niin kuin silleen, että noita asioita on paljon miettinyt kanssa omassa päässä, varsinkin sitä, mä kerroin mun uudessa videossa, että minkälainen tämä vuosi on ollut, että mitä kaikkea siinä on mahtunut, semmoista, mitä ikinä olisi osannut olisi kuvitella, mutta sitten silleen niin kuin kuulee sen toisen ihmisen suusta, varsinkin kun oot tietysti ollut näkemässä tätä, niin kyllä sitä sitten alkaa uskoa, että kyllä tässä on ollut aikamoinen vuosi, ja siis joo, niin kuin mä sanoin, nälkä on alalle, viihdealalle, oli siis näytteleminen, juontaminen tai jotain tällaista näin, mutta siis
ehkä on semmoinen pieni, tietsä, sellainen, että kuinka pitkään tämä voi kestää. Että tässä on vaikka vuodessa nyt tässä on ollut pari tämmöistä eri... Joudun pysäyttää sut hetkeksi aikaa. Mulla tulee yksi tärkeä puhelu. Ota hetki. Pysäytetään. Pyydän anteeksi äskeistä. Mulla tuli yksi tärkeä puhelu tuossa ja se oli pakko ottaa vastaan. Katsotaan, pystytäänkö me jatkamaan siitä, että Petteri on nyt hiukan hämillään tästä mun asettamasta paineesta tai odotuksista. Mutta mä uskon suuhun oikein vahvasti, Petteri. Niin. Tosiaan mä en tiedä, että näkyykö sitä, mitä mä tuossa selitin aikaisemmin. Mutta joo, se vuosi on ollut aikamoinen ja on ylittänyt odotuksia. Mutta siis se nälkä sinne niin kuin suomalaiselle viihden maailmaan ja näyttelijäksi varsinkin, niin se on aika iso. Oli se sitten niin kuin näyttelijä tai juontaja. Mutta on mä sitä kuullut, niin kuin mulle ei ole... Mulle silloin, kun mä aloitin noi podcastit, niin mä muistan mun siskot sanoi mulle jo, että toi tullaan jotenkin palkitsee jossain vaiheessa aivan varmasti, että saat näkyvyyttä ja tälleen. Ja sittenhän se palkitsi silleen, että mä pääsin niinku siihen salkkareihin ja nyt oli toi yksi prokkis. Mutta on nälkä edelleen kova, mutta mä en tiedä yhtään, mitä tapahtuu seuraavan 5 vuoden päästä. Mutta niinku, mitä sä veikkaat, mitä tapahtuu seuraavan 5 vuoden päästä? No se, mitä mä tässä oon miettinyt. Ja 5 vuoden päästä mä olen siis 28 ensi kuussa, niin mä olen sitten silleen joku kumminkin alle 35 vielä. Niin, sä oot kriittisen 30 rajan ylittänyt, toisille 40 on kriittinen, joillekin 50 ja niin edelleen. Mä oon ylittänyt monta kriittistä rajaa. Se, minkä takia mä sanon näin, kun mä sanon, on se, että sä oot niin luonteva noissa jutuissa, kun sä teet näitä urheilujuttuja tai kun sä kävelit tuolla ja kerroit tästä menneestä kesästä ja näistä tulevista ohjelmista ja tai niitä, mitkä tulee televisiossa näkymään, niin se oli niin luontevaa, että siitä mä yhdistin plus kaikista näistä podcasteista ja videoista ja sun kommenteista erilaisista telkkariohjelmista, muun muassa salatuista elämästä paljon ja urheilujutuista, niin siitä mä vedin tämmöisen yhteneväisen johtopäätöksen ja mä ajattelin, että mä laitan sulle semmoisen tavoitejutun, että sä lähet oikeasti tavoittelemaan ihan siis niin kuin todella rehellisesti tavoittelemaan jotain tämmöistä ja sitä ei vielä tiedä, mitä se on, mutta se tulee olemaan jotain ihan mukavaa. Mitä mä oon tunnen itseni, niin mä oon aika huono kehumaan itseni, vaikka tulisi onnistumisia, että niin kuin toi salkkari, no joo, mä nyt pääsin sinne, että ei se mikään ihmeellinen, niin kuin, mä tiedän, onko se perussuomalaisuutta vai mikä se on, mutta että niin kuin, mulla on niin kuin sanottu näin, että kun mä oon sitä monelle myös niin kuin kertonut, että mullahan ei ole minkäännäköistä koulutusta mihinkään juontamiseen tai toimittaja tai podcast-hommiin tai jotain tällaista puhumisen ylipäätänsä. Mä oon itse niin kuin syntynyt kai sitten sosiaaliseksi ja tälleen, niin on sitä sitten niin kuin jotkut, se on ollut hieno kuulla, että jotkut on sanonut, että toi mitä sä niin kuin teet, että sä oot tehnyt podcastia, sit sä oot päässyt näyttelemään ja kaikki silleen suhteellisen lyhyessä ajassa, niin se on semmoista niin kuin luonnonlahjakkuutta on sanottu, ja mä en tätä sano, koska mä en itseni osaa kehua, mutta näin mulle on sanottu. Kyllä, siis sä oot luonteva näissä jutuissa oikein selkeästi, että siinä mielessä allekirjoitan kaikki nuo mitä nämä muutkin on sanonut, tämä ei ole siis sillä tavalla, että okei, että mä oon 1,5 vuotta tehty näitä podcasteja, niin tämä ei liity sillä tavalla suoranaisesti siihen, eikä tämä ole niinku semmoinen, että okei, kehunut kaveria, tai, että niin kuin sä olisit mukaan ehkä sanonut näin, tämähän tuli sulle yllätyksenä, koska tämä oli mun aamukahvipöydässä, niin yhtäkkiä yllättäen tuli tämmöinen ajatus mieleen. Joo, ei siis, kiitos kovasti näistä kehuista ja kannustuksista, ja en mä tiedä, että se on avara, tulevaisuus on avara, mutta kyllä mä sen toivon, että niin monta eri asiaa, tai siis niin monta, mutta joitain eri asioita mä oon koittanut, että mikä se duuni olisi, jotain niin kuin metallifirmaa, tämmöistä teknillisesti, se ei ole mun homma, se, että pystyy käyttämään niin kuin puhetta, ja semmoista, niin kuin, no kai se jotain taiteellisuutta sitten on, mutta niin kuin, tämmöinen, no mitä se nyt voisi, viihde, alat näyttelijä, juontaja tai tämmöinen näin, niin tämä on tuomaan.
Sä näet itseäsi siitä, että sä saisit ammatin siitä pallon käsittelystä tai olisit auton asentaja tai mikä vaan tämmöinen niin sanottu perusnormiduunari. Ei, en mä, ei, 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 se ei, me luodaan niiden kanssa huono mätsi keskenään, ja kyllä mä ehkä sitten sanoisin, että tietyt jutut vois mennä multa hukkaan, ja mä haluan ruokkia tätä tosi paljon. Joo, kiitos Petteri sulle, että tulit tähän podcastiin ja videoon, niin me teemme sitten yhden podcastin tämän lisäksi, josta mä pistän linkin tähän perään. Eli Joo. tehdään Big Brother uudesta kaudesta taaskaan. Mä en osaa lausua sitä kunnolla, kun ei R väänny ja nämä Mutta BR ja muut tämmöiset, mä mutta haluan lisätä vielä, että tämä on mielenkiintoista kyllä sitten katsoa, että jos kun tämä video on lisätty ja puhuttiin siitä niin 5 vuoden sisällä, niin sitten on ihan kiva katsoa vaikka 1-2 vuoden päästä, että onko tullut mitään. Niin kuin. aivan totta. Ei, Me ei, ei. voitaisiin vaikka luvata, että tehdään Joo. sellainen. Ja pikkusen eri olosuhteista, nimittäin tämä voi vink vink sanoa, että jossain vaiheessa tässä tulee muutto eteen. Sen verran voin sanoa. Niin, siellä on semmoiset paikat edessä. Semmoiset paikat kanssa. Kiitoksia Kyllä. kaikille. Pistäkää kanavaa tilaukseen, pistäkää Petterin kanavaa tilaukseen ja pistäkää toiveita. Mitä haluatte kuulla? Kyllä. Kiitoksia ja moi. Morjes.